Moro. Terve. Pelataanko me CS tänään? Joo. Mä alkaa sit mun tietysti se CP-matsi. Joo joo. No ja noobia kaikki. Helppoa. Niin. Pistä virta päälle ja siirry offlines onlines peli päälle. Ja sormet liikkuu jo itseksen killer. Massa tuli käymään, meillä on tänään lani. Jep. Katotaan ku monen servus saadaan tänään bannit. Haeni piirrettä mut kohta on jo hermot kiireellä. Kun helaret alkaa kesken pelin chatissa riidellä. Otan rauhassa mut suutun kyllä jollen voita. Jos vielä kerran ammut mut niin alla viskon tavaroita. Me juodaan ES lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitatoja me ihalee miljoonat fanit. Lähetäänkö ulos? Ei pysty, meillä on lanit. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihalee miljoonat fanit. Mennään uimaan. Ei pysty, meillä on lanit. Mua ei kiinnosta tytöt tai sosiaalisuus. Tietokoneet on mulle toinen ulottuvuus. On pelimaailman syventynyt, ehkä vähän syrjäytynyt. Mut runescapessa mä kyllä oon kehittynyt. Meille ei pärjää aivan kuka tahansa. Ne huijaa! Huutaa trollaa ja kansa tänään. Me unohdetaan kaikki turha liikunta. Tänä yönä me ei tarvita tuntiakaan unta. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitatoja me ihailee miljoonat fanit. Mennään jätskille. Ei pysty, meillä on lanit. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitatoja me ihailee miljoonat fanit. Hätäm syö. Ei pysty, meillä on lanit. Jos haluat meidät haastaa, tervetuloa koittamaan. Et sä noppa pysty meitä millä tavalla.